Hyvää iltaa. Tai no, päivällä mä varmaan tämän videon julkaisen, kun ei kukaan sitä enää seuraavana päivänä näe. Mut joo, tänään olisi aiheena tämmönen Pilteman lumilinko. Tää on se pienin ja halvin 5,5 hepan malli. Tää on tuo kaksivaiheinen kumminkin. Tää ei oo ihan niitä perushalpis yksivaiheisia. Joo, tosiaan täällähän on Hondan kopiomoottori, niin mä ostin tähän Hondan sähköstartin. Tähän nyt pitäisi mennä tää Hondan moottori sähköstartti, eli tämä oli tarkoitettu 5,5 ja 6,5 heppasin. Tämä sarja, minkä mä ostin, maksoi muuten vaan 80 ja mä pistän linkin tonne video alle descriptioniin, jos joku muukin tää haluaa tilata. Eli täällä on Longinin, eli Hondan kopio moottori. Tää on se 5,5 heppanen justiin. Tuo näkyy tarkka malli, jos joku haluaa tän tarkistaa, että mikä tämä on. Ja tämän pitäisi olla tähän tilalle tähän jotenkin vaan. Mä en oo vielä tutkimassa enempää, että sopiiko tää ylipäätään, mutta kaiken järjen mukaan ton pitäisi sopia. Puretaan noita kohtia ja katsotaan sitä enemmältikin. Tosiaan tää on melkein käyttämätön värkki, mutta täältä meni tuo hihno. En oo nyt kiinnittää vielä. Mei tosiaan tämä hihna tosta poikki. Niin kuin näkyykin, niin kauheat moskat tullut. En tiedä oliko se huono vai pitääkö tää säätää jotenkin tätä hihnaa, kun täällä on nämä kahvat. Tää toinen on tämä. Täällä on kyllä säätö tuolla, että sitä saa löysättyä tai kiristettyä. Niin ja tosiaan tuo hihnan, niin sehän tuli ihan täältä Clas Ohlsonilta. Eli tässä näkyy tämä, mikä hihna täällä oli. 4LXP655. Eli no, tämä mikä Clas Ohlsoninkin se lumilinko, mikä siellä on, niin nämä on hyvin samoja kaikki. Tässä nyt on sellainen ongelma, minkä takia mä tämän setinkin tästä ostin tämän sähköstartin, että tätä ei meinaa saa pakkasessa mitenkään käyntiin. Siis kyllä minä saan, mutta jos joku niinku heiveröinen ihminen tätä käynnistää tai yrittää käynnistää, ei saa käyntiin. Että sen pitää tempasta kyllä niin lujaa, että ja tämä pitäisi olla Easy Start vai mikä sen oli, mutta ei tosiaan kyllä oo. Tän nollakilistan kyllä saa aika helposti käyntiin, mutta sitten kun on 20 pakkasta, niin joo. Siinä on sitten operaatio kyllä siinä. Joo, eli täällä on tämmönen. Mä katsoin jo vähän mitä täällä on. Eli se tulisi niin kuin tonne ilmeisesti noin. Ja tuossa on ne sähköstartin. Hilppeet tulee jotenkin tänne. Joo. Ja tää on tämä starttimoottori ja tuossa on solenoidi näköjään. Tuommoinen setti. Sitten täällä on tää virtalukko, sydämi. Tollanen. Ja se vissiin niin korvaa sitten tämä, mikä tässä on. Sitten täällä on tää uusi vauhtipyörä. Tollanen masina ja siellä on kaikkia. Niin tässä tulee sitten vissiin tuo akun latauskin tähän sitten tällä. Ilmeisesti. Kaiken järjen mukaan. No, mikäs siinä? Joo, ja siinä ei taas olla. Joo. Elikkä nää pitäisi tonne saa seuraavaksi asennettua. Älkää vaan järkyttykö, mutta ne on täällä siivonnut vähän. Mutta joo, katsotaan käyntiin tästä nyt äkkiseltään. Elikkä täältä laitetaan virrat päälle. Sitten ryyppyä tuolta. Joo, bensahana on auki.
Laitetaan tämä tyhjäkäynnille. Ja kokeillaan tätä käyntiin. Täällä on nyt semmonen lähemmäs 10 lämmintä. Että tämän pitäisi kyllä käynnistyä kohtuukin helposti. Ja tuosta vielä ryyppiä. Joo, eli näin lämpöisessä kyllä käynnistyy kohtuu helposti. Vaikka aika lujaa nytkin saa tempasta, että tää käynnistyy, mut kumminkin. Mut joo, lähdetään tätä tästä purkamaan seuraavaksi. No niin, ja se olisi purettuna. Mennään vähän usko loppu jo tämän kanssa, kun oli tuo vauhtipyörä aivan jumis tuolla. Aivan jumissa. Piti tehdä tämmönen patentti ulosvetäjä. Ei ollut mikään kovin hyvä, mutta kyllä se tolla lähti. Niin mä käytin tommosen 3-haarasen ja 2-haarasen osia. Tuossa oli järkyttävän kokoinen tää halkasia tällä vauhtipyörällä. Tuohon on tosi iso. Ihan eri kokoinen kuin mopois ja muissa pikkuvärkeissä. Niin, tämän Hondan tai sen kopiomoottori tunnistaa hyvin tästä OHV-merkinnästä tai tämmöistä kuvusta. Tästä venttiilikopasta. Vai miskä tämä nyt voi sanoakaan. Mut joo. Jos katselee vähän näitä osia. Täältä tämmöstä lähti pois. Elikkä tää käsi startiosa ja tuosta tuo ja on se kyllä hyvin saman näköinen. Ja täällä tämmönen joku lerpake ja tuo ja tämä. Tämä oli aika niinku semmonen murheenkryyni suoraan sanottuna. Oli kyllä hankala saa pois. Mut kyllä sitä lähti vaan kun käytiin pulttipyssyä, niin sai vähän voimaa sinne sitten. Ja täällä on nämä uudet osat sitten. Tässä ei tullut mitään ohjetta mukana, että miten tämän kuuluu kasata. Mutta no, varmaan tästä lähdetään liikkeelle, että laitetaan tuo sinne. Ja totta kai nämä tänne, tämä kuuden sisällä laittaa ekana. Oliko tänne, mutta joo, eikös tuo mene tonne vaan ihan. Siellä on kierteet ja kaikki, ilmeisesti. Joo, no mikäs siinä. Laitetaan se sinne ja niin täällä on oikein avaimekin. Just. Mielenkiintoista. Mitähän varten tämä on? Ja uudet pultit. Joo, aika mielenkiintoista. Mut joo, kokeillaan tätä lähteä tästä kasaamaan. Mikäs hämähäkki siellä? Niin elikkä tän ton latauspalikan asennolla
tai tuon käämin, niin sillä ei vissiin ole mitään väliä, koska noiden reikien etäisyys tuosta keskeltä on täysin sama kaikilla. Eli mä otan tuohon ylös sen, kun tuo johto menee tästä nyt hyvin sitten näin. Ja nyt seuraavaksi tänne on pakko laittaa tämä starttimoottori, koska tämä tulee tänne alle. Eli tämä tulee tänne niin kuin näin seuraavaksi. Tuolla lailla. Eli laitetaan tää seuraavaksi ja sitten me voidaan laittaa vasta tätä vauhtipyörää sinne. Joo, nyt alkaa näyttää ihan hyvältä. Eli tuo metallilärpäke tuli tohon ilmeisesti noin. Ja tuo starttimoottori on siinä vaan noin. Kyllä. Joo, sitten me varmaan voidaankin lyödä tämä vauhtipyörä tänne. Oho, sehän keräsi kaiken maailman moskan maasta. Pitää vähän puhata sitä. No niin, ja Professional Install on valmis. Tai ainakin semmonen tähän vaadittiin. Tai niin siellä AliExpressissä luki. Joo. No johdotukset nyt pitäisi olla oikein täällä. Pitää laittaa ne vähän paremmin vaan tuonne. Eli nämä meni johotti käytännössä niin väriin ja punainen on plussa ja musta on Martus ja sitten tää oli Martus kans tuo suojamaan värissä oleva. Eli tähän pitää nyt akku kytkeä seuraavaksi. Eli sitä ei tässä mukana tullut. Tähän pitää vaan hommata joku akku. Niin mä ajattelin, jos tähän kohtaan laittaisi jonkun akku. Tai tuohon kohtaan niin kyllä mahtus, mutta tähän päälle mä ajattelin jonkun kyhätä. Katsotaan. Niin, tosiaan sinne vaan plussa tähän tuohon solenoidille ja sitten Martus tähän tuohon moottoriin vaikka tai johonkin tähän runkoon. Niin
Se pitäisi olla sillä selvä. Ja joo, tämähän meni aivan niinku heittämällä tähän. Niin kuin mä vähän epäilinkin. No nyt siinä on vähän punaista, mutta no pikkujuttu. Sopii hyvin tämmöiseen siniseen värkkiin. Joo ja niin, näinpä tässä oikein mitään ihmeempää sitten ollut. Vähän tyysä homma, kun meni niin helposti. Tämä yksi pultti. Tämä oli liian lyhyt, mikä meillä oli starttimoottorille. Mun piti sinne laittaa pisempi pultti, senttiä pisempi. Ja tästä mä en tiedä, mihinkä tää olisi mennyt. Pitää katsoa, jos mä netistä löydän jonkun kuvaamis. Joku olisi tämän laittanut jonnekin. Siis joku suojahan tämä oli jonnekin, mutta en tiedä minnekä se olisi pitänyt laittaa. Vähän mielenkiintoista. Se ei niinku sopinut oikein mihinkään. Sitten sen käämin, latauskäämin, johon mä laitan tuota raosta, mikä tuolla näkyy, niin tänne pihalle. Öljyn tunnistimme, eli tässä on semmonen typerä öljyn tunnisti, mikä näistä kuulemma aina hajoaa, niin sen paikka oli ilmeisesti tossa. Mä siihen laitoin, kun sehän oli tässä kiinni. Että nythän semmoista ei ollut sitä ollenkaan. Tämä tuli sen tilalle. Joo, ihan hyvä oloinen. Pitää nämä johdotukset vielä, mä olen netistä varmistaa, että ne on varmasti oikein. Sitten mä kyhään tähän se akun. Sitten päästäänkin testaamaan ja katsoa, että toimiiko tämä. No niin, ja se oli siinä. Kaikki valmiina. Mä päädyin tämmöiseen pikkuakkuun. No, se on kans Piltemastani. Laitoin tällähän siihen, eli mä nyt katoin, niin tuolla oli tuo eli tuommoinen kylmäkäynnistysvirta, niin tälle mikä oli suositeltu jotakin akkua, en tiedä mikä akku se sitten oli, mutta siinä oli kumminkin sitten 120 ampeeria tuossa, niin mä otin sitten 170 ampeeria, koska tämä tuli kumminkin talvikäyttöön, niin pitää olla vähän isompi, koska mä oletan, että se akku on enemmänkin kesäkäyttöön ja lämpöisille keleille, niin eiköhän tuosta 70 sitten piisaa. Tää oli 25 € Piltemasta tämä akku. Moottoripyörä ja skootterin akku. Ja mä sen tähän askartelin. Tohon vaan laitoin kiinni ja tuommoisella liinalla. Tein siihen tommosen uraan vaan tonne, mistä on liian sai läpi ja sitten tohon vaan kiinni. Tommonen patentti ja 10 mm kaapeita mä tähän löin. Sitten näin vaan. Eli tää meni tähän startin solenoidille. Meni tää plussa. Ja tää miinus tuli sitten vaan ihan tänne tähän moottoriin suoraan. Ja tämä on se maatus, mikä laitettiin aikaisemmin. Niin se meni tuonne. Olisi voinut pistää samaankin pisteeseen, mutta antaa nyt olla. Moottorissa ne kumminkin on. Jees, eli tämä nyt olisi sitten niinku tässä. Eli tää nyt pitäisi käynnistyä. Täällä on nyt kyllä aika kylmä. Pihalla hirveä myräkkä ja no, lämmitystä pitänyt päällä ollenkaan. Mitähän tää näyttää? On tää 50 kilowatin hallilämmitin, niin -1. Nähtävästi. Ei ole tätäkään nyt päällä ollenkaan. Koska mä haluan nähdä, että miten tämä käynnistyy tämä näin kylmällä. Tai nyt ei kovin kylmä oo, mutta siltikin. Elikkä täällä pitäisi olla kaikki nyt ihan oikein. Eli voitaisiin kokeilla pyöräyttää tuota moottoria. Niin, ja mä tän homman selvitin. Elikkä tää olisi tullut sen vauhtipyörän taakse vaan pitämään sitä johtoa.
sen latauskäämijohto, mikä siellä on, tai mikä me lisättiin sinne. Ja mä senkin verran nyt otin lisää selvää, kun täällä oli 2 latauskäämille paikat ylhäällä ja alhaalla. Eli näissä tämmöisissä, missä on niin kuin valo, eli semmoinen työvalo, niin niissä on 2 semmoista latauskäämiä. Ja jos ei ole valoa, niin sitten on vaan 1. Eli jos mä tähän haluaisin pistää joku työvalo, vaikka tähän näin, miten näissä joissakin onkin, niin laittaisin toisen latauskäämin vielä, niin sitten ainakin pitäisi virta pistää sille. Mutta mitataan se latausvirtakin tässä jossain vaiheessa, niin nähdään, että minkä verran se 1 latauskäämi sitä sitten lataa akkua. Joo, mutta kokeillaan tätä nyt tästä pyöräyttää vaan. Eli tää on ihan tällainen perusvirtalukko tässä. Ei tää varmasti käyntiin lähde ilman ryyppyä. Tosi hienosti pyörittää, ei mitään ongelmaa. Kokeillaan nyt. Laittaa tuosta eka bensaa. Lähteekö nyt käyntiin? Ei lähde käyntiin. Laitan ryyppy päälle. Ryyppy on tossa. Entäs nyt? Ei lähde vieläkään. Mä otan täältä vielä muutama manuaaliryyppy ja... No niin, nyt lähti. Otetaan ryyppy pois. Näin. Eli tää lähtee tosi huonosti käyntiin, että siellä on pakko olla ryyppy päällä ja sitten laittaa lisää bensaa tänne vielä. Ja eipä ihme, että tää oli niin vaikea saada käyntiin. Ja nyt on vaan 1 pakkasta. Joo. Kokeillaan nyt sitä latausvirtaa katsoa seuraavaksi. No joo, kokeillaan se latausvirta. Eli tyhjäkäynnillä nyt näin. Käytännössä 0. Laitamme kaasua pohjaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo, eli täältähän lähti semmonen 0,1 amperia tyhjäkäynnillä ja 0,5 amperia kaasupohjassa yhdellä latauskäynnillä. Jos tänne pistäisi toisen, niin sittenhän tätä saisi yhteensä sen noin 1 ampeerin pihalle. Eli silloin tähän voisi laittaa ehkä jonkun 10 watin tai jonkun semmoisen työvalon. Ja semmoisenhan saisi niinku ledinä jonkunlaisen jo 10 watin. Eli tähän nyt tällä hetkellä voisi laittaa jonkun 5 watin valo ehkä. Kyllähän semmoisakin näkee johonkin kumminkin jo, mutta niin. No joo, ihan älytön parannus kyllä tuohon käyttömukavuuteen, kun nyt lähtee vaan ihan avaimesta käyntiin. Yes. Ja tuli maksaa, no mitäs mä nyt sanoisin, 80 € plus 25, 105 plus kaapelit, akun kaapelit, liittimet sinne tai ne kaapelikengät, niin no ihan maksimissaan 120 €. Että ei nyt ollut paha hintainen investointi ainakaan omasta mielestä. Joo, pitää jotain käydä testaa vielä kun tulee lunta, että varmasti pelittää, mutta ainakin nyt vaikuttaa erittäin hyvältä ja lähti ainakin näin pikkupakkasella heti kyllä käyntiin, että ei ollut mitään ongelmia. Ja tämähän sopii niihin Hondan kopiomoottoreihin.
Elikkä Longini, mikä tässä on. Tämä on se Longini ja sitten on vinhaita ja mitähän näitä kaikkia muita sitten onkaan, en edes tiedä, mutta ainakin nuo niin. Ne oli justiin niihin 5,5 heppasia ja 6,5 heppasiin malleihin. Mut joo, voin kyllä suositella, jos ei sähköstarttia ole ja tuntuu olla vaikea saada käyntiin, niin tällä kyllä lähtee. No niin, nyt olisi semmonen 10 pakkasta. Laitetaan tää tulille ja käydään testaa mun testirataa tällä näin. Elikkä nyt ei ole 3 viikkoa tullut lunta, niin sen takia tää video tulee niin kauhean myöhässä. Mutta no, mä tein tuonne semmosen testiradan, niin päästään edes vähän testaa, että miten tää pelittää. Mut joo, laitetaan tää tästä käyntiin. Kyllä tää käyntiin lähtee, mutta miten hankalasti. No ilman ryyppyä on turha edes kokeilla. Laitetaan ryyppy päälle. No kokeillaan eikä ihan näin vaan. Joo, ei yritäkään. Paitaa, muista siinä ohjaus oli 3 kertaa. Noin. Ei yritäkään. Paitaa 1, 2, 3, 4, 5 kertaa. No niin. Joo. Aika heikosti lähtee käyntiin kyllä, tai pitää ryyppyä pailla monta kertaa, mutta joo, en ihmettele, että oli vaikea saada tää käyntiin. Mennään tää testaa seuraavaksi. Meillä on nyt kaasu tuolla pohjassa ja nopein paikka. Tää menee tämmöstä vauhtia. Tämmöstä peruskävelyvauhtia. Aika hidasta kävelyvauhtia, mutta se on ihan mukavaa kyytiä. Nopeimmalla vauhtia. Tuo terä lähtee pyörimään tällä. Ja täällä on tämä kulmasäätö. Ja täältä säätää tämä joutava säätö tuo omasta mielestä. Joo, mennään testaan. No niin, täällä on tää mun testirata, niin kokeillaan miten tää nyt pelittää. Joo, semmonen väri. No niin, päästi näkee vähän
Actionissakin tätä lumilinkoa. Tää tosiaan oli se Biltman halvin. Tää oliko se 499 € silloin uutena. Mut nyt tässä on tää sähköstartti, niin on tää tavallaan vähän arvokkaampi sitten nyt. Hondan sähköstartti. Mut joo, ja tosiaan jos lumilinkoa itselleen ostaa, niin mä ehdottomasti suosittelisin sähköstartin lista, ja missä on 2-vaihe linkous, niin kuin tässäkin. Elikkä tää nyt näkee, että on nyt 2-vaihe. Eli tässä on 1 ja toinen on tuolla syvemmällä. Tämmönen toimii, kun on enemmän lunta, niin huomattavasti paremmin kuin semmonen 1-vaihe, missä on pelkästään tämä. Mut siis tämäkään ei mene oikein, jos on oikein paljon lunta, niin tässä alkaa hihna luistamaan, jos menee liian kovalla nopeudella. Eli pitää ottaa nopeutta sitten vaan, jos on paljon lunta. Eli mäkin tässä vedin äsken 4-vaihteella, niin pitäisi laittaa 3 tai 2 tai jotakin. Sitten pelittää aivan. Mut joo, tällä ei kyllä pärjää yllättävänkin hyvin. Mut tosiaan suosittelen sitä sähköstarttia ja 2-vaihe linkousta. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!